Tervetuloa takaisin kanavalle. Viime jaksossa lähdimme purjehtimaan Bornholmista Etelä-Ruotsia kohti ja päädyimme eteläiseen Sandhamniin. No niin, nyt me lähdettiin tuosta Sandhamnin edustalta, tuosta ankkurista, ja lähdettiin tuosta pohjoiseen päin tätä Ruotsin rannikkoa ja suuntana ehkä Kalmari. Katsotaan nyt. Täällä on nyt vähän nämä purjehdusolosuhteet tämmöiset tutummat, että aallokko on jo tämmöistä tutumpaa ja voi niinku palautua tämmöiseen vähän normipurjehdukseen noitten avomerimöyhytysten jälkeen, missä oli ne aallot se isoin tekijä aina. Ja nyt on tämmöistä aika kivan aurinkoisen tasaisen lepposta säätä tässä havaittavissa. Nähtiin myös ensimmäistä kertaa pitkästä aikaa suomalainen purjevene, mikä menee tuossa meidän edessä. Niitä ei ole näkynytkään tässä yli 2 viikkoa. Siinä on eka SY Aijolos. Jälleen kerran näitä sadesolukkoja kulkee tästä meidän yli lännestä itään, ja näitä meni tästä jatkuvasti yksittäisiä. Vältyimme sateelta, mutta näiden solukkojen tuomat tuulet kyllä vei meitä sitten aika haipakkaa eteenpäin. Noihin aikoihin aloin tunnistaa omassa toiminnassani kaavamaisuutta, mutta en kuitenkaan osannut tehdä asialle mitään, vaan ajattelin, että Näiden saderintamien edessä ja jäljessä kulki aina semmoista 30 solmun tasaista tuulta. Kalmarin satamassa kuulin toiselta Vaasa Atlantikin kipparilta, että heillä oli jopa oikein melkein puomi ottanut veteen kiinni, kun tuulenpuuska päässyt yllättämään. Takana voi olla epävarmuutta, pelkoa, surua ja loukkaantumista. Ne ovat usein aidosti auttaneet meitä selviämään sietämättömyydentuntuisista tilanteista ja tunteista, joita emme ole kyenneet käsittelemään. Kalmarin saavuttuamme aurinkokin jo paistoi. Satamaan ajaessa ensimmäiset laiturit näytti olevan sen vertaa täynnä, että jatkoimme matkaa syvemmälle. Tässä huomasinkin sopivan kylkipaikan trimaraanin ja moottoriveneen välissä. Syvemmällä näytti olevan kaikki pojut varattuna ja sen vertaa ahdasta, että päätimme tarttua tähän kylkipaikkaan.
Ajattelin pakitella siihen P-puoli kiinni laituriin, mutta jokin virtaus tai tuuli painoi koko ajan keulaa pois ja vene tahtoi kääntyä. Joten ajattelin, että ei yritetä pakottaa venettä, vaan annetaan sen tehdä, mitä se haluaa tehdä. Joten annoin veneen kääntyä, se kääntyi nätisti paikoillaan ja valmistelimme S-puolen sitten kylkiparkkia varten. Näin päin vene olikin selvästi paremmin hallittavissa. Nopea muutos alkuperäisestä suunnitelmasta aiheutti meille helpon rantautumisen. Saimme myös köysien kiinnitysapua mukavilta kanssaveneilijöiltä. Päädyimme siis eteläisestä Sandhamnista Kalmariin, jossa vietimme muutaman yön. Kalmarin kaupunki ja sen satama on oikein mukava ja historian havina on havaittavissa siellä täällä. Linna on upea. Pääsimme tutustumaan satamassa myös toiseen Vaasa Atlantic-veneeseen Adrenaliiniin. Pidimme Adrenaliinin kipparille myös esittelyn Adinasta. Parin päivän kaupunkiloman jälkeen jatkoimme matkaa hieman sateisissa tunnelmissa. Jälleen kerran kuvauskaluston mikrofonit ovat pettäneet ja tällä kertaa GoPro Hero 9 ei jostain syystä äänittänyt ääntä lainkaan, joten ei peukkua sille laitteelle, mutta tässä ollaan nytten ottamassa suuntaa Ölannin Pykselkruukkia kohti. Ja nytten ensimmäisenä sillan alitus. Tämäkään sillanalitus ei tarjoile mitään jännitysnäytelmää, koska välystä riitti ihan mainiosti. Sateet jäi toistaiseksi taakse tässä vaiheessa. Tällä kertaa tuuli ei riittänyt purjehdukseen asti. Valmistelemme veneen rantautumista varten hyvissä ajoin, jottei tarvitse tiukassa satama-altaassa ruveta säätämään.
Kuten uuteen satamaan saapuessa kuuluu, täytyy hieman ihmetellä, että mitäs täällä oikein tapahtuu ja minne täällä pääsee pysäköimään. Hetken aikaa himoittuamme aallonmurtajan päässä olevaa kylkipaikkaa henkilökunta viittoi meitä syvemmälle ja näytti meille paikan poijussa, jota he valmisteli siellä siirtämällä muita veneitä ja tekemällä tilaa hieman. Tällainen palvelu on kyllä aina mukavaa ja selkeää. Tämmöisissä olosuhteissa on oikein kiva herkutella rantautumisella ja varsinkin juuri tällaiseen sopivaan adinan kokoiseen ruutuun. Seuraavassa jaksossa tutustumme hieman Püxelkrookin satamaan ja jatkamme tästä matkaa pohjoisemmaksi. Kiitos jakson katsomisesta jälleen ja muista tilata kanava, jotta saat ilmoituksia, koska uusi jakso seuraavaksi tulee.